Eli ihan ensimmäinen asia on valmistelut ja valmistautuminen. Olen kuullut useidenkin kokeneen myyjän, että se on ihan turha lähteä selvittämään, mitä se asiakas tekee tai muuta. No siinä vaiheessa, kun ajaa esimerkiksi 500 kilometriä tuonne Keski-Suomeen Etelä-Suomesta ja toteaa, tai toistepäin Keski-Suomesta ja Etelä-Suomeen tai Pohjoiseen, ja toteaa, että taisi tulla turha tapaaminen, niin ainakin itseäni se harmittaa. Käyttäisi rumempaakin termiä, mutta harmittaminen riittänee tässä vaiheessa. Eli valmistelulla, valmistautumisella varmistetaan se, että on ainakin parempi mahdollisuus onnistua. Siihen liittyy myös asiakkaiden hakeminen. Jos me huomaamme, että jollain asiakastyypillä, jonkinlaisella asiakasryhmällä onnistumisen on normaalisti parempaa, meidän kannattaa oikeasti miettiä, mistä haemme asiakkaita. Sitten tulee kontaktointi, eli miten otamme yhteyttä asiakkaisiin ja potentiaalisiin asiakkaisiin. Miten suunnittelemme itse tapaamisen, miten hoidamme sen tapaamisen, miten ymmärrämme erilaisia asiakastyyppejä, jopa psykologista puolta, ihmisten käyttäytymistä, asiakastyyppien käyttäytymistä. Miten käytämme erilaisia myyntiprosesseja ja lähestymistapoja, miten vahvistamme kaupan ja teemme jälkimarkkinointia, jotta pidämme asiakkaan jatkossa. Muuten käytän tietoisesti sanan kaupan vahvistaminen kaupan päättämisen sijaan. Syy on yksinkertainen. Päättäminenhän tarkoittaa sitä, että me lopetamme jotain. Se voi antaa asiakkaalle helposti alitajuntaisen viesti, että okei, tämä oli tässä. Sen sijaan kaupan sopiminen tai vahvistaminen jättää avoimen tilanteen. Nämä ovat niitä pieniä asioita, missä huippumiehet erottuvat perusmyynnistä. Ja on tärkeää, että opit myös nämä. Kun me ajatellaan sitä, miten valmistautua, miten ottaa yhteyttä. Itse olen mennyt niin pitkälle, että vaihdan asusteita, vaatteiden väriä riippuen asiakkaasta. Jos tiedän, että menen tietyn tyyppiseen ympäristöön, missä tummaa pukua ja valkoista tai vaaleita paitaa katsotaan vähän nenänvartta pitkin, että mikä saarnaaja tänne tuli, niin saatan olla villapaidassa ja vaikka ruutupaidassa. Toisaalta, jos menen jonkin pankin tai vakuutusyhtiön johtoa tapaamaan, niin on ihan varma, että kravatti on kaulassa ja näytän viimeisen päälle tip-top. Nämä ovat osa niitä. Ja taustaselvitykset auttavat siinä, että myös valmistaudumme paremmin. Erilaiset tukimateriaalit. Esimerkiksi konsultointi- ja koulutusalalla käytetään paljon referenssejä. Omassa organisaatiossa meillä on 10 referenssikirjeitä asiakkaita ja lupa näyttää ne potentiaalisille asiakkaille. Usein kauppa itse asiassa ratkeaa siinä vaiheessa, kun he saavat lukea mahdollisesti jopa tutun asiakkaan tai tutun yrityksen johtajan kirjeen, jossa lukee, että tämä oli hyvä juttu, kannatti tehdä. Ja aika usein kuulen myöhemmin, että soitin muuten sille ja hän vahvisti sen. Aina pitää miettiä, mikä erottaa meidät kilpailijoista. Miten me voimme tehdä jotain heti alusta paremmin kuin muut. Ja silloin se markkinatuntemustiedon analysointi, mitä olemme keränneet ensimmäisessä vaiheessa, on tärkeä oleellinen osa myynnin henkilökohtaista osaamista. Kohderyhmien valinta ja prospektointi. Ja jälleen kerran prospekti on jotain, joka olemme jo tunnistaneet potentiaaliseksi ostajaksi, potentiaaliseksi asiakkaaksi. Ja sitten ne alustavat asiakastarpeet kohderyhmittäin. Mitä ovat ne hyödyt, joilla voimme myydä tälle asiakkaalle? No mistä asiakkaita yleensä löytyy? Mainitsin jo sanan prospektit, eli mahdolliset asiakkaat. No yleensä näitä löytyy niin sanotusta liideistä, eli liidi ja prospekti on eri asia. Eli jos haluat, että saat hyviä liidejä, sinun täytyy kerätä paljon tietoa. Ja jos haluat, että onnistut hyvin, sinun täytyy tunnistaa sieltä ne oikeat mahdolliset asiakkaat. Ja se tarkoittaa sitä, että paitsi että tuntee omat nykyiset asiakkaat hyvin, meidän pitää myös saada tuotannosta tietoa. Ja tuotannolla puhutaan nyt laajassa. On sitten palvelutieto, fyysistä tuotantoa tai mitä tahansa, mitä myydään. Niin voimme puhua, että tuotannolla on tietoa. Monta kertaa asiat, kuten asiakasreklamaatiot tai tuotannolle menneet palautteet,
ovat tietoa, joka on kullan arvoista myyjälle. Tämäkin on asia, mitä jää usein hyödyntänyt. Toinen sellainen on messut ja tapahtumat. Moni firma juoksee vuosittain useallakin messuilla, mutta kuitenkin tulos jää aika heikoksi ja johto miettii, että kannattiko tähän panostaa. Usein syy on siinä, että ei ole mietitty, miten sitä tietoa, mitä messulta saadaan, hyödynnetään paremmin. Sitten on markkinoinnin tuomat liidit. Varsinkin niin sanotut lämpimät tai kuumat liidit ovat sellaisia, että pitäisi iskeä heti kiinni eikä pistää niitä jonnekin mappiin pölyttymään, koska jokainen viive antaa mahdollisuuden kilpailijalle. Sen takia lämpimiin ja kuumiin liideihin, tulee ne sitten messuulta, markkinoilta, mistä tahansa, pitää suhtautua sillä vakavalla, että niihin otetaan kontaktia heti kun mahdollista. Ja jopa resurssoidaan myyntiä sillä tavalla, että se on mahdollista. Media, erilaiset, tänä päivänä meillä löytyy tietoa internetistä, sanomalehtiin erittäin suuri määrä erilaisista asiakkaista. Sen tiedon hyödyntäminen on myös osa valmistautumista. Ja tietysti voi olla ostettuja asiakaslistoja tai muita lähteitä, mistä löytyy asiakkaita. Kun olette löytäneet sen mahdollisen asiakkaan, sen potentiaalisen asiakkaan, eli prospektin, niin miettikää sitä, mikä on se, mitä te haluatte. Mitä te tavoittelette? Onko teidän myyntiprosessi sellainen, että te voitte heti lähteä hakemaan kauppaan vai haetteko te seuraavaa kontaktia? Haetteko te seuraavaa tapaamista? Tämä vaikuttaa myös siihen, miten kontaktoitte. Esimerkiksi jälleen yksi, mitä me olemme ruvenneet tekemään, huomanneet, että toimii tällä hetkellä yllättävän hyvin, tosin emme ole ainoita, on palaaminen perinteiseen kirjepostiin, jopa korttipostiin ja soittaminen perään. Koska kuten varmasti jokainen tietää, niin tänä päivänä sähköpostin kautta tulee niin paljon myynti- ja lähestymisiä, että ei niitä jaksa lukea. Itselleni ne ovat yleensä myöhemmin luettavia ja noin puolen vuoden päästä hävitettäviä, koska ei niillä ole aikaa keskittyä. Me jokainen elämme omassa varsin hektisessä työympäristössämme, mitä suuremman todennäköisyys. Jos teillä on aikaa niihin perehtyä kunnolla, niin hyvä. Mutta veikkaanpa, että useimmilla tämänkin kurssin osallistujista sitä aikaa ei ole turhaa hukattavaksi. No sitten kun sovitaan jatkokontakteja, sovitaan seurata soittoja, niin erittäin tärkeää on pitää kiinni siitä, mitä sovitaan. Itse asiassa Norjassa kerran, kun olin myyntijohtajana amerikkalaispohjaiselle konsultointiyritykselle, uusi myyntimies ja minä menimme Bergeniin. Tapasimme asiakkaan 15 minuutin päästä. Hän sanoi, että okei, me otamme tämän palvelun. Kyse oli 7,2 miljoonan Norjan kruunun kaupasta. Sen jälkeen sinne myytiin vielä lisää. Syy oli hyvin yksinkertainen. Kilpailijamme, joka itse asiassa oli tavallaan spin-off, eli lähtenyt sieltä meidän organisaatiostamme ja ruvennut tekemään paikallisesti töitä. Edustaja oli käynyt siellä noin kuukautta aikaisemmin. Käynyt myyntiprosessin, saanut asiakkaan vakuutuneeksi, että tämä on palvelu, jota asiakas tarvitsee ja haluaa, mutta ei ollut sopinut sitä, koska se homma alkaa. Oli luvannut soittaa 2 viikon kuluessa ja kuten sanoin, nyt oli mennyt jo melkein kuukausi. Asiakas oli kyllästynyt tähän firmaan, tähän myyntimieheen, kun me tulimme ja kerroimme, että me teemme samaa. Kauppa tuli siinä. Se on helpoin kauppa, mitä ikinä on tehty, mutta se johtui siitä, että kilpailijamme oli tehnyt mokan. Älkää tehkö näitä mokia. Ne maksavat teille kauppoja. Erilaiset sosiaaliset tapahtumat voivat myös olla paikka, mistä löytyy mahdollisuuksia ottaa kontaktia. Itse aikana opettelin golfin peluun sen takia, että huomasin, että siellä on mahdollisuus saada se jää murrettua asiakkaan kanssa. Se on yksi keino. Mutta yksi tärkeimmistä on se, että vaikka sitten puhutaan hissipuheesta, vaikka olisi lyhyt hetki, 20 sekuntia jonkun potentiaalisen asiakkaan kanssa, meidän täytyy pystyä saamaan viestimme sen lyhyessä ajassa sillä tavalla, että asiakas kiinnostuu ja on valmis tapaamiseen. Siksi materiaalissa on hissipuheharjoitus. Tehkää se. Miettikää omaa tuotetta tai palvelua. Miettikää, miten myytte sen 20 sekunnissa asiakkaalle.
Ainakin siinä määrin, että saatte tapaamisen. Kun saatte sen tapaamisen, on tärkeää varmistaa, että se on hyvä. Ja silloin, kuten mainittiin, se tapaamisen tavoite, mitä me haluamme siltä tapaamiselta, on ydinasia. Koska jos emme päätä etukäteen, mitä haluamme, todennäköisesti emme saa sitä haluttua lopputulosta. Mutta kun tiedämme, että menemme tänne hakemaan tätä tai tätä kauppaa tai vaihtoehtoisesti tätä kauppaa, tai seuraavaa tapaamista johtoryhmän kanssa, mikä sitten onkin se malli, mitä käytät, silloin onnistut paremmin. Ja siinä auttaa, kun teillä on tietoja asiakasorganisaatiosta ja henkilöstä. Mahdollista historiatietoa aikaisemmista kontakteista kyseisen organisaation tai ihmisen kanssa. Ja valmiiksi suunniteltu tapaamisen kulku. Esimerkiksi AIDA-kaavassa, josta löytyy tarkemmin tietoa tästä myynnin käsikirjasta, joka on tämän koulutuksen oheismateriaalina, käydään läpi vaiheelta, mitä kussakin vaiheessa on tarkoitus tehdä. Samoin esimerkiksi tämä Brian Tracyn psykologinen myyntimalli pitää sisällä näitä samoja asioita. Miten vaiheelta edetään, jotta saadaan kauppa. Erilaiset tukimateriaalit, on ne sitten referenssikirjeitä, esitteitä tai mitä tahansa muuta. Vaihtoehtoiset tavoitteet, jos tiedetään, että tämä voi olla vaikea asiakas, mikä voisi olla se vaihtoehtoinen tavoite, mihin meidän vähintään pitää päästä. Ja se henkilökohtainen habitus, se henkilökohtainen, miltä näytän, vaikutan, kuulostan, jopa miltä hengini haisee. Sekin voi olla kaupan este. Samoin jos käyttää liikaa hajuvettä tai ei käytä ollenkaan, sekin voi olla. Tämä asiakas kerrankin ei pidä teistä tai kokee jotain epämiellyttävää ja sen takia kauppa ei saanut. Asiakastyypeissä on myös hyvä ymmärtää, että meillä on erilaisia. Esimerkiksi niin sanottu DISC-malli perustuu 4 eri pääkäyttäytymisluokkaan, jotka jakaantuvat alempiin luokkiin. Nämä käyttäytymistyypit ovat tärkeitä huomata. Siihen löytyy erikseen kurssi meiltäkin jatkossa, missä perehdytään erilaisten käyttäytymis- ja persoonallistyyppien tunnistamiseen ja sitä kautta myyntiin. Mutta mikäli ette nyt ehdi muuta tehdä, niin tutustukaa materiaaliin, siellä puhutaan tästä jonkun verran. Opiskelkaa sieltä ja käyttäkää internetiä. Sieltä löytyy erittäin paljon erilaista tietoa. Samalla lailla asiakkaan mielentilat, omat mielentilat, tunnetilat ja muut. Pitää miettiä, miten ne vaikuttavat. Ja varsinkin, jos teette kauppaa kansainvälisten toimijoiden kanssa. Suomessakin on monien kansainvälisten organisaatioiden ostajia, jotka eivät ole suomalaisperäisiä. Onko kulttuurillisia asioita, mitä tietää? Esimerkiksi eräs ministerimme yhdessä videossa arabimaassa nostaa vasemman jalkansa oikean polven päälle, jolloin kengän pohja osoittaa näihin arabian kielisiin tai arabialaisista maista oleviin henkilöihin. Ja itse asiassa se tarkoittaa samaa kuin anteeksi etukäteen, kun hän olisi tehnyt näin. Arabialaisessa kulttuurissa ei koskaan näytä jalkapohjaa asiakkaalta. Ja on muita tällaisia tapoja, mitkä on hyvä ymmärtää. Ja nämä selviät, kun mietitte sitä omaa tapaamista ja miten valmistaudutte siihen. Ja tietysti maantieteelliset eroavaisuudet. Esimerkiksi Suomessa meillä on selviä eroja ihmisten ja ostajien välillä, kun mietitään Helsinkiä, Varsinais-Suomea, Pohjanmaata ja sielläkin vielä Etelä- ja Pohjois-Pohjanmaata, Kainuuta, Savoa, Karjalaa tai Pohjois-Suomea. Kulttuurierot on syytä tuntea. Kun olemme siellä tapaamisessa, niin tärkeintä on aluksi saada hyvä alkuvaikutus. Amerikkalaiset ovat tunnettuja siitä, että he osaavat small talkin. He osaavat lähestyä sellainen lämpimällä tavalla ja rikkoa jään. Mutta on se tärkeää meille suomalaisille. Ja se, että me kuuntelemme ja kartoitamme ne asiakkaan tarpeet sieltä asiakkaan kertomasta, se antaa meille mahdollisuuden oikeasti keskittyä niihin asiakkaan tarpeisiin ja tuoda esiin oman palvelun ja tuotteemme hyödyt. Ja silloin erilaiset vastaväitteet, argumentit niihin, asiakkaan vakuuttaminen ja sitä kautta päätöksen aikaansaaminen ovat osa sitä myynnin prosessia, joka teidän täytyy oppia. Ja lopuksi todellakin se kaupasta sopiminen.
Huomakaa, ei kaupan päättäminen, kaupasta sopiminen on se ydinasia. Niin kuin kerroin, olen itse päässyt nauttimaan tilanteesta ja suht hyvistä bonuksista sen takia, että tuli kauppa. Mun kilpailija oli mukana. Eli viekää se kauppa loppuun asti siihen, että päätös on tehty, miten se kauppa toteutuu. Ja mielellään sopikaa jo jatkoyhteistyöstä. Selvittäkää, millaisia hankkeita tai muita asiakkailla on tulossa, missä te voisitte toimia jälleen kerran yhteistyökumppanina sille asiakkaalle. Tapaamisen malleja on todellakin monia. Ja lyhyesti mainitsin tässä jo aidan, eli siinä lähdetään siitä, että asiakkaan pitää miettiä, tai asiakas miettii, että haluanko tehdä kauppaa tämän ihmisen kanssa. Englanniksi se voisi olla do I like and respect you. Se on ensimmäinen asia, missä meidän täytyy saada asiakas vakuutuneeksi. Kyllä, minä olen semmoista organisaatiosta ja semmoinen henkilön kanssa haluat tehdä kauppaa. Sen jälkeen asiakas miettii, että okei, mukava tyyppi, vaikuttaa asiantuntijalta, ammattilainen, mitä hän voi tehdä mulle tai mun organisaatiolle. Kun tästä on vakuutettu, tulee usein se vaihe, että asiakas miettii, että kuulostaa hyvältä, onko tämä totta. Eli pitää osoittaa, että se on totta. Ja tässä nämä erilaiset referenssit ja muut ovat hyvä. Sitten tulee se päätös, eli asia kannattaa tehdä nyt, mutta sitten koska me toteutamme sen päätöksen. Siinä tulee se, missä moni myyjä unohtaa viedä homman loppuun. Ihan samalla lailla materiaalista löytyy näistä tarkempaa tietoa on tämä Brian Tracyn 40-30-20-10 malli, missä 40% ajasta käytetään siihen, että rakennetaan suhde. 30 tarpeiden kartoittamiseen, 20 esityksien vastaväitteiden käsittelyyn ja 10% siihen kaupan päättämiseen. Tässä itse asiassa käytetään sanaa closing. Mutta tämä on osa Tracyn tai myynnin askelmalleja, joka löytyy koulutusmateriaalista. Samalla lailla on spin, missä lähdetään tilanteesta, ongelmista, seurauksista ja sen jälkeen tuodaan esiin tarpeet ja tuottavuus. Tutustukaa näihin erilaisiin malleihin, koska ne auttavat teitä käsittelemään vastaväitteitä. Sitä kautta te saatte esiin mahdolliset argumentit ja niihin vasta-argumentit. Te voitte tuoda myyntiargumentit, johon kuuluvat ne ominaisuudet, kilpailutekijät kilpailuihin nähden ja suurimmat hyödyt, eli se arvo asiakkaalle, joka perustuu niin asiakkaan tarpeisiin. Ja jos asiakas ei halua päättää nyt, kyse on usein siitä, että päätöstä siirretään tai ei olla vakuutettu asiakasta. Nämä ovat ne yleisimmät syyt. Eli itse asiassa silloin joku myyntiprosessissa ne on mennyt väärin. Ja mahdollisesti pitää palata sinne lähtötilanteeseen ja lähteä miettimään, että missä asiakas menetettiin. On erilaisia tekniikoita. Ja sen takia on myös hyvä miettiä etukäteen, millaisia argumentteja asiakas voi heittää ja mitkä ovat vasta-argumentit niihin. Puhutaan etutekniikoista tai argumentointitekniikoista. Ja mietitään sitä, että mikä etua tuotteellamme on. Meillä on hyvä laatu. Mahdollinen nykyinen ratkaisu on huonon laadun ratkaisu. Meillä on useita menestystekijöitä, mitä itse käytän mieluiten tarjouden kautta. Tai nyt me teemme hyvän tarjouksen. Varsinkin turkilaisissa basaareissa ja tuolla se osataan hyvin. Nyt minulla on tarjous juuri sinulle, ystäväni. Periaatteessa sama tekniikka, vaikka se voi kuulostaa halpahintaiselta, voi toimia, jos ei kauppa muuten tule. Samalla lailla voi olla se, että pystytään osoittamaan, että muutkin arvostavat meidän palveluitamme. Tai me pystymme selittämään, miten tämä ratkaisee jonkin ongelman. Tai sitten on ihan puhtaasti kuuntelemalla ja tarinoita kertomalla. Voitetaan ne vastaväitteet. Ja kuten todettu, yksi tärkeä elementti, joka unohtuu usein, on se, miten saa lisää myytyä olemassa olevien asiakkaiden jo saatuja asiakkuuksien kautta. Silloin kyse on monta kertaa siitä, että asiakassuhdetta pitää oikeasti pitää yllä. Lähettää pieniä muistuksia, tietää mahdollisesti syntymäpäivää ja muistaa onnitella. Tänä päivänä se on helppo, jos esimerkiksi saa asiakkaan Facebook-kaveriksi tai joku muu, niin Facebookhan kertoo, koska on syntymäpäivä. Ja miettiä, miten saamme jatkokauppoja tai lisäkauppoja, kuinka vahvoja referenssejä meillä on antaa,
No miten saamme asiakkailta mahdollisesti liidejä jostain muista meille sopivista organisaatioista tai henkilöistä?